No moi, mitäs kuuluu? Mä odottelen tässä parhaillaan Janskia, sillä se on tulossa mun luokse kylään tänään. Ja mä ajattelin, että mä asentaisin tuohon mun pelikonsoleille tonne jotain pelejä sitä varten. Ja mä ostinkin sitten pari peliä ja rupesin lataamaan niitä sitten siihen. Ja siinä kestää ihan älyttömän kauan. Siis oikeesti mä ymmärrän. Siis se ilmoitti jotain, että tyyliin 4 tuntia kestää siinä latauksessa. Ja se tulee niinku tyyliin parin tunnin päästä. Mitä mä teen? Ja siinä niinku mietin sitä asiaa sitten ja mä tajusin oikeasti, että siis koska mä pelaan tosi paljon niinku PC:llä, niin sitä on tavallaan jo unohtanut sen ajan, että kun PC:lläkin niinku joutui oikeasti odottamaan ihan hirveän kauan, että sai jonkun niinku pelin ladattua. Ja se oli aina ihan hirveätä odotusta. Mä kävin justiin tuossa niinku muutama viikko sitten mun isän luona. Ja mähän niin kuin, tai mun kaikki semmoista vanhat tavarat on edelleen siellä. Siis mun ensimmäiset tietokoneet ja kaikki tämmöiset. Ja mä ajattelin, että voisi olla ihan hauska esitellä niitä teille. Joten katsotaan tässä välissä pieni klippi siitä. Mulla siis ihan mun eka tietokone oli Commodore 64, mutta tämä oli mun ensimmäinen oma tietokone. Se C64 oli niin kuin mun veljen vanha. Ja tää oli ihana. Siis kun mä sain tän, niin mä olin niin innoissani. Tässä on niin kuin oikein kunnon vanha pallohiiri. Siis ennenhän niin kuin hiirissä oli tämmöiset pallot. Saisinko mä tän yhdellä kädellä auki? Okei, sain. Kun vähän kikkaili ensin. Siellä on siis tosiaan tämmönen pallo. Ja tuolla sisällä on semmoiset rullat, mitkä niin kuin liikkuu, kun tää hiiri pyörii. Tai pallo pyörii siinä, kun hiirtä liikuttaa. Ja sen perusteella se niin kuin tunnisti sen. Ja tämä näppäimistö. Oikeasti niin kuin, ehkä paras näppäimistö näppäin tuntumalta ikinä. Tällä mä niin kuin opettelin kirjoittelemaan. Ja siis tämä näyttö ei ole mikään 4K-näyttö. Tämä on ihan järkyttävän painava. Ja niin kuin tämä tietokonekin on niin kuin tämmöinen vaakamallia oleva. Tossa on mun eka läppäri. Tää on jo oikeesti niin kuin suht uusi. Mitähän vuosimallia tää mahtaisi olla? Mä olin yliopistossa jo käsittääkseni. Olinkohan? No tää on kuitenkin Acer Aspire 1350, mutta hieman paksuhko ja hieman painava verrattuna niin kuin nykyajan läppäreihin. Tää ei enää käynnisty. Mä en tiedä mikä tälle tuli. Tämä on oikeasti ihan järkyttävä. Sitten meillä oli kameroita. Tässä oli eka niin kuin, oikea kamera, mitä mä käytin. Katsotaan, saanko mä sen pois täältä. Siis tää oli oikeasti semmonen vanha ajan niin kuin filmikamera. Ja tällä tuli otettua paljon kuvia kyllä. Tässä oli se vika, että, tai siis filmikameroissa oli ylipäätään se vika, että niin kuin, kun sen kuva otti, niin sä et ikinä tiennyt ennen kuin vasta sitten, kun sä lähetit tai veit tuon filmin kehitettäväksi, että miten se kuva onnistui. Nehän oli siis niin kuin tämmösiä, katsotaan saanko mä tämän auki. Tämmösiä rullia, mitkä laitetaan tuonne kameran sisään ja siihen sitten otettiin ne kuvat. Tähän mahtui 24 plus 3 kuvaa näköjään. Mä en tiedä, miksi meillä on tämmönen tyhjä rulla vielä tallessa, mutta ehkä pitäisi kokeilla joskus ottaa tällä vielä kuvia. Ja sitten tietystikin mun eka videokamera. Mä muistan, mä taisin... Eetu, se mun eka koira, oli silloin hengissä. Tai siis se oli justiin niinku hankittu, kun mä hankin tän. Me oltiin lähdössä mun isän kanssa Ruotsiin ja mä kuvasin siellä tällä niin kuin videoita. Ja pitäisi löytää ne kasetit jostain ja siirtää ne niin kuin digitaaliseen muotoon ja katsoa, että jos niin kuin, niissä olisi jotain kivaa, minkä mä haluaisin julkaistakin. Niin. Mun täytyy myöntää muuten, että mä en tätä kameraa ihan hirveästi käyttänyt. Tää oli niin iso ja jotenkin haastava käyttää, että se vaan jotenkin jäi. Mutta oli tää kiva, tää oli kallis ja mä vähän harmitti, että mä en käyttänyt sitä ehkä ihan niin paljon, mitä niin kuin mun olisi pitänyt. Ja sit mulla on täällä puhelimia. Tässä ei ole mun ihan ekaa puhelinta, joka oli niin kuin Nokian
6110, olisiko ollut. Se oli semmonen niin kuin, se oli monivärinen, tai se oli vähän semmoinen kameleonttipintainen, että kun sitä kallisteli näin, niin se näytti välillä niin kuin, vihreältä, välillä vähän violetilta ja näin poispäin. Ja siinä oli antenni tuossa kohtaa ja se oli aika iso. Ja se oli oikeasti mun äidin puhelin, mutta mä sitä käytännössä käytin ja lopulta se niin kuin siirtyi mulle sitten. Mutta tässä on muutama mun aiemmista puhelimista. Ja jossain vaiheessa mä siirryin sitten Nokioista Androideihin, kun rupesi tulemaan näitä niin kuin älypuhelimia. Mulla oli HTC Desire, taisi olla eka niin kuin älypuhelin mulla. Mutta siis vanha kunnon 330. Siis mä oon oikeasti tosi innoissani, että nyt on tulossa niin kuin uusintaversiot näistä puhelimista. Mä oon vähän miettinyt, että voisi olla tosi siistiä niin kuin hankkia semmonen. Tätä ei niin kuin oikeasti saanut rikki millään. Mäkin oon varmaan heittänyt tätä lattialle vaikka kuinka moneen otteeseen. Ja näyttää ihan lähes uudelta. Sitten mulla oli tää. Mikähän tän numeroissa oli? 3510, oisko? Saatan olla väärässä. Tää oli kuitenkin niinku veden kestävä ja mä tykkäsin tosi paljon tästä niinku näppäin tuntumasta tässä. Ja ai että. Vitsi palaa oikeasti muistot mieleen. Mä taisin asua Vaasassa siihen aikaan, kun mulla oli tää puhelin. Mä asuin vuoden verran siellä jossain vaiheessa ja tää oli kiva. Tässä oli kiva matopeli. Totta kai Nokia. Ja sit mulla oli tämmönen vähän kuluneemman näköinen nokialainen vanha kunnon simpukkamalli. En muista tän niin kuin numeroa, eikä tässä luekaan sitä. Mutta tää oli ihana. Mä tykkäsin hirveästi tästä niin kuin simpukkausuudesta. Ja tässä oli jo värinäyttö. Mä muistan, että tuossa niin kuin oli jollain tasolla värejä. Ja tässä oli tämmönen niin kuin vähän joystick-mainen tää ympyrä, millä pystyi niin kuin liikkumaan eri valikoissa. Ja ai että. Siis mä välillä kaipaan niin kuin tämmöistä puhelinta, millä niin kuin pystyi kirjoittamaan ilman, että niin kuin, oikeasti katto siihen. Mä pystyin kirjoittamaan vaikka mitä ja nykyään mä oon tosi hidas kirjoittamaan. Mä siis on näitä perinteisiä niin kuin etusormikirjoittajia nykyään älypuhelimella ja näitä mä niin kuin vaan niin kuin pystyn kirjoittamaan ihan miten tahansa. Ai että. Oikeasti hirveät niin kuin nostalgiafiilikset tulee, kun näitä katsoo. Siis en käsitä. Hieman kun tekniikka on oikeasti kehittynyt. Oli muuten oikeasti tosi siistiä nähdä noin mun vanhat koneet pitkästä aikaa. Mä ajattelin, että mä voisin tässä samalla esitellä, että mitä mua nykyään löytyy mun kuvauskalustosta ja muusta tuollaisesta. Että jos katsottiin noita vanhoja koneita, niin katsotaan nyt sitten, että mitä mulla on nykyään. Eli mun konesetuppinihan on tämän näköinen. Mun on mikrofoni tuolla oudossa asennossa nyt tällä hetkellä. 3 näyttöä. Toi on 4K-näyttö. Toi on ihan niin kuin se, onko se nyt vähän niin kuin 2K. Ja sitten toi on ihan perus Full HD. Mä käytän oikeastaan vaan, jos mä striimaan tai teen jotain muuta sellaista. Multa löytyy tulostin tuolta. Muita vanhoja pelikonsoleita. Mun pitäisi asettaa noi tiivisteet. En mitään tiivistetä ole. Mutta ne kuitenkin tonne seinille. Mun kamerakalustoa löytyy täältä. Se on mun järkkärini, vähän muuttunut siitä äskeisestä. Ja tietysti toi Action-kamera ja tuolla Sekalanilla ja erilaisia tommosia niin kuin jalustoja sun muita. Toi kone on itse kasattu. Siinä on 64 gigaa muistia, prossuna Intelin i7 5960X ja ties mitä kaikkea tollasta niin kuin, vähän turhan tehokaskin mun käyttöön. Mä vähän innostuin ostamaan sen tuossa reilu vuosi sitten. Mun oli pakko googlatakin tuossa äsken ja mä selvitin, että siinä mun ekassa koneessa oli 25 MHz se prosessori. Ja nykyään mulla on niinku 3000 GHz. Giga on niinku 1000 megaa. Niin se on ihan järjettömän paljon niinku tehokkaampi. Ja muistia siinä mun ekassa koneessa oli 4 megatavua alun perin. Mä muistaakseni tuplasin sen 8 megatavuun. Ja nyt mulla on tässä mun nykyisessä koneessa niin kuin 64 gigatavua. Niin se on ihan järjettömän paljon enemmän.
Se laittaako oikeasti miettimään, että jos tosta on niin kuin tyyliin vähän reilu 20 vuotta aikaa, että on toi tietokoneiden tehot moninkertaistunut noin paljon, niin mitä tapahtuu niin kuin sitten vaikka 25 vuoden päästä tästä hetkestä? Silloin varmaan eletään niin kuin jossain virtuaalitodellisuudessa koko ajan. Ja no sitähän on nytkin jo tulossa. AR ja VR. Koko ajan tulee niin kuin lisää tämmöisiä tekniikoita. Mutta mihin se voi vielä kehittyä? Onko se sitten lopulta sitä, että niin kuin herätään vaan ja puetaan aamulla joku virtuaalikypärä tai silmikko päälle ja ei poistuta sängystä ikinä. Ja kaikki työt ja kaikki viihde ja kaikki niin kuin kommunikointi muiden ihmisten välilläkin tehdään vaan niin kuin tietokoneen välityksellä. En tiedä. Aika pelottava ajatus kyllä. Mä itse kyllä odotan niin kuin tekniikan kehittymistä ihan hirveästi. Mä oon mun opintojen kautta aikanaan käyttänyt paljon kaikkia katseenseurantalaitteita ja muita tollasia. Ja siinä on ihan hirveästi potentiaalia, että mihin sekin ala voi kehittyä. Mitä te arvelette? Mitä tekniikalle tapahtuu 25 vuoden kuluttua? Varmastikin tämmöinen mobiilikäyttö lisääntyy entistä enemmän, että on käytännössä vaan se yksi laite, jonka kanssa kuljetaan joka paikkaan ja se vaan kytketään sitten erilaisiin näyttöihin tai seinään, joka toimii tavallaan näyttönä tai muuta tuollaista. Tosi hauskaa yrittää miettiä, että mitä tapahtuu. Ehkä joku teistä katsookin tätä videota sitten 25 vuoden kuluttua ja kirjoittaa sinne kommenttikenttään, että hei Vildy, sä olit ihan väärässä. Nyt on palattu takaisin höyrykoneisiin jo. Ties mihin. Ei sitä tiedä. Mutta hei, jos sä oikeasti katsot tätä videota silloin joskus 25 vuoden kuluttua tämän julkaisuhetkestä, niin kirjoita kommenttikenttään, että tykkää, jos katsot ilman sukkia. Tähän teemaan liittyen, että mitä tapahtuu Suomelle ja suomalaisille tulevaisuudessa, niin Heureka ja Sitra on tekemässä tällaista yhteisnäyttelyä, joka kertoo tulevaisuuden Suomesta ja suomalaisuudesta. Mä kävin itse tapaamassa tuota Pepper-robottia tähän liittyen. Mä voisin julkaista siellä kuvaamani videon tuonne mun pelikanavalle joskus myöhemmin. Se nimittäin tiesi aika lailla asioita. Mutta mä suosittelen ehdottomasti, että menette tsekkaamaan tämän näyttelyn, koska siis mä itse tykkään ihan hirveästi niin kuin kaikista roboteista ja tulevaisuudesta ja tekniikasta ja tämän kaltaisista asioista. Ja näillä on myös tämmöinen kiertävä niin kuin kiertue, joka kiertää eri tapahtumia. Ne on tulossa muun muassa Tupekoniin ja Suomi-areenalle ja monen muuhun tämmöiseen tapahtumaan. Niin menkää ihmeessä tsekkaamaan. Vaikuttaa oikein hauskalta. Ja toi Pepper-robotti, se oli niin hauska. Mutta joo, mä jatkan täällä sängyn petaamista. Janskin pitäisi tuoda tohon nukkumaan, vaan heitin noi peitot sun muut tohon äsken. Saa nähdä löytääkö se edes perille. Mutta hei, kertokaa ihmeessä kommenteissa, että mitä mieltä te olette tämän tyyppisestä videosta. Haluaisitteko te nähdä enemmän jotain vanhoja laitteita tai asioita mun lapsuudestani tai muuta tuollaista, koska musta tää on aika hauskaa tehdä vähän tämän tyyppinen video. Erilaista, mitä mä yleensä teen. Joo, kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ja moi moi!